Reaktori esittää 4 miestä. 1 purkki. Kuka nielee? Kuka sylkee? Lähdetään katsomaan. Tänään meillä on vähän tämmönen erilainen herkku. Meillä on Suuströmmiä. Katsotaan, miten oikein käy. Hyi vittu! Hyi saatana mikä levu! Tää on paskaa! Mä en oikein häistä. Mä et oikein haista! Haista sitä! Vittu! Onkaan! Puskeetaan kärjyä! Kyllä, mä en edes tiedä mikä toi on. Tää haisee paskaa! Onkaan, mä en toi joku ripulle. Mä en oikeesti tiedä mikä toi on. Tää paskaa saappaassa. Vittu, oikeesti. Hyi vittu, oikeesti. Onkaan! Aika paha. Aika tiukka. Hyi vittu toi haisee paha! Näyttääkin ihan oikeesti jotain. Hyi vittu, ei se silmä. Anna se vittu Se on tuolla alla. Hei! Mitä vittua lensi? Ota se Ota nyt jumalauta Ota se oikeesti. äppäri sieltä alta hei! Mikit vaan! Ota siltä se... Älä tänne päin, kiitos. Vedät muualle se. Toi näyttää oikeesti jotain. Jahas, sitten pojat herkutellaan. Oikeesti, mitä tosta tulee mieleen? No niin, näkkärit vaan toi. Ota tuohon vaan. Saatana. Aika tohon, hyi vittu minkä näköistä. No niin. Tää ei oo lämmintä ruokaa, niin Oikeesti! venataan Laita nyt sitä vittu kaikenlaista. se siihen Tää leivään. puhaltaa vekki tää tuuli mun naamalla paskakärry. Hyi saatana. Venaan nyt teko. Tää näyttää jotain homehtunutta välilihalta oikeesti. Hyi saatana. No, eikö hei, pojat? Nyt Mitä haisee paskalle tää? Näet sä noin ruodat tossa? Oikeesti, ei jumalauta. Äkkileipä. Cheers! Kiitos vaan. Mä vittu. No niin. Oota nyt ihan saatana. Hyi vittu toi levua. Tässä on pelkkää ruotoa, mähän kuolen tuohon saatana. Oli. No niin, onkaan. Mulla on pakko. Vittu mä hain. Onko? Anna mennä. Cheers. Ei vittu se meni. Ei vittu. Mä en oikeesti tiedä miten. Vittu. Joo. Kato tota. Kato tota. Okei. Otan vielä kerran tosta semmoset tempit. Ota huikkasi. En varmaan. Hyi saatana. Kuka vittu tätä vastaa? Haista. En mä. Tää oikeesti neste. Laitetaan viestä vähän tuohon noin leivälle. En mä. Laita sitä leipää sillä tavalla. Oi vittu mua särkee päähän tää haju. Oikeesti aika tiukka. Joo. Hyi vittu. Oota. Hyi vittu. En mä pysty. Vedä. Mitä se? Pidä nenästä kiinni. En mä pysty vittu. En mä. Noin. Mä oon done. Mä oon oikeesti, mä oon fucking done. Juu. Hei! Systeemi kokeiltu. Ja pistäkää kommentteihin, mitä me kokeillaan seuraavaksi. Kiitos jätkä. Hyi saa. Hyi vittu mun sormi haisee.